Heippa! Tervetuloa taas reippailemaan ikäliikkeiden pariin. Tänään meillä on tarkoituksena tehdä reippaita liikkeitä ja sitten myös ehkä vähän haastaa aivoja joillakin liikkeillä ja tehdä vähän tasapainoharjoituksia myös tässä samalla tuolilla istuen. Lähdetäänpä heti alkuun vähän lämmittelemään ja heti ensimmäisenä meillä on vähän tämmöinen haastava liike. Eli yhtä aikaa me avataan jalat, eli tämmöinen helppo liike, mutta samaan aikaan kädet menee eteen ja taakse, vähän niin kuin hiihtoliikettä. Voi olla helpompi niin, että ensin aloittaa tosiaan jaloilla ja sitten ottaa kädet siihen mukaan. Helposti jalatkin lähtee tekemään vähän siksakkia eteen ja taakse. Mutta koitetaan pysyä tahdissa ja sitten voidaan vähän nopeuttaa liikettä. Muistetaan taas istua siellä tuolin etuosassa ihan sen vuoksi, että tätä liikettä on helpompi tehdä. Sitten vielä vähän nopeampaa. Hyvä. Sitten lähdetään vielä uimaan. Isoa rintauintiliikettä. Kurotetaan oikein kauas eteen. Ja samalla voi joutua vähän nostaa takapuolta sieltä, jos kurottaa riittävän pitkälle. Otetaan painoa jaloille, kun mennään eteen. Saadaan jalat mukaan tähän liikkeeseen. Vielä muutaman kerran. Reipas tahti. Hyvä. Ja lähdetään taas tekemään jalat auki ja sivuille tai auki ja yhteen ja kädet eteen ja taakse. Vähän saattaa jaloilla ja käsillä tulla yhteen törmäyksiä myös, mutta katsotaan miten tämä sujuu. Meneekö jo helpommin kuin ensimmäisellä kerralla? Jos menee helposti, niin voi tehdä nopeaa tahtia, mutta jos tarvii vähän aivot vielä miettiä, että miten tämä liike menee, niin ihan rauhallinenkin tahti on hyvä, mutta eikä haittaa, vaikka menee vähän eri tahtiin. Kukaan ei näe, tai väärään suuntaan, kukaan ei näe. Hyvä. Ja sitten jatketaan taas sillä rintauinnilla. Isoa rintauintiliikettä voit tosiaan ihan vaikka viedä koko painon jaloille ja nostaa pyllyä ylös, kun meet eteen, jos se tuntuu hyvältä. Ja vielä vähän nopeutetaan liikettä. Saadaan vähän lämpöä kehoon. Hyvä. Sitten aloitetaan niin, että pyöritetään lantiota, josta isoa ympyrää tässä tuolilla istuen. Eli mahdollisimman sivulle, mahdollisimman taakse ja taas sivulle ja eteen. Koitetaan saada mahdollisimman isoa ympyrää tehtyä lantiolla. Ja tässä myös se, että samalla joutuu vähän sitä tasapainoa hakemaan ja tasapainotella siinä tuolilla, etenkin kun menee tonne sivulle ja kun menee tonne taaksepäin, niin saa sitä keskivartalolihaksia käyttää, että pysyy tasapaino yllä ja pysyy siinä tuolilla istuen. Voit toki ottaa myös istuimesta tukea. Pitää käsillä kiinni tästä istuimesta, niin voi olla helpompi tehdä tätä liikettä. Ja suunnan vaihto. Mutta jos et tarvitse käsiä, niin niitä voi toki pitää vaikka sivuilla vähän tasapainottamassa liikettä.
Ja tosiaan kun mennään aina tonne sivulle viemään tätä lantiota, niin voi aina sen toisen pakaran sieltä nostaa tuolilta ilmaan, niin saa vähän haastetta siihen liikkeeseen. Eli sen mahdollisimman isoa ympyrää. Hyvä. Sitten tehdäänkin niin, että lähdetään kurottamaan tonne sivulle. Viedään kättä mahdollisimman pitkälle, nostetaan täältä jo toisen puolen pakara irti istuimesta, jos se onnistuu. Ja tullaan takas keskelle ja sama toiselle puolelle. Eli käden avustamana mennään sivulle tai käden ohjaamana. Ja tosiaan sieltä saa sen pakaran aina nostaa sieltä istuimesta sitten. Saa vähän lisää haastetta tuohon tasapainotteluun. Siinä voi vaikka yrittää hetken aikaa pysyä siellä ihan ääriasennossa ja palata takas keskelle. Ja muistetaan kuitenkin se, että ei mennä liian sinne reunalle. Mulla ainakin helposti lähtee tää tuoli keikkaamaan, jos mä menen liian reunalle. Eli pysytään siinä keskellä istuinta ja sen verran kurotetaan, minkä pystyy, ettei tuoli lähde sitten kaatumaan. Jalat kannattaa olla koko ajan tasapainottelemassa tuossa lattialla. Ja jalat voi olla vähän tälleen, vaikka leveämmässä haara-asennossa. Niin saattaa olla helpompi tehdä tätä. Etenkin jos haluaa siinä hetken aikaa yrittää siinä ääriasennossa pysyä, niin molemmat jalat siinä vähän niin kuin hakee sitä tasapainoa ja toinen käsi voi vielä tasapainottaa tuolla toisella sivulla. Hyvä. Sitten voitaisiin tehdä niin, että ihan pelkästään se, että ei oteta nyt kättä oikeastaan tuohon mukaan, että nostetaan jalkaa ja samalla otetaan toi pakara myös irti tuolta istuimesta ja vuorotahti. Käsillä voit ottaa selkänoista kiinni tai istuimesta kiinni, jos tuntuu, että tarvii vähän apua tasapainotteluun, mutta tässä voi viedä selkää sitten vähän tonne sivulle, sivutaivutukseen. Saa samalla vähän tasapainottelua tässä tehtyä. Oho. Tuntui jo, että täällä alkoi tuoli kallistua. Koko keho säpsähtää siinä vaiheessa. Ja se ei tarvitse kovin suuri se kallistus olla, mutta semmoinen, että joutuu vähän tasapainotella siinä yhdellä kankulla. Hyvä. Sitten aletaan tekemään reipasta liikettä, eli viedään kädet alas ja ylös. Jos tämä onnistuu, tee molemmat kädet yhtä aikaa. Jos ei onnistu, voi tehdä yksi käsi yhtä aikaa. Tai sitten voit vähän avustaa toisella kädellä. Paremmalla kädellä avustaa, jos on vähän heikompi käsi, niin mahdollisimman alhaalta, mahdollisimman ylös omaan tahtiin ja siihen oman voinnin mukaan, miten se sieltä onnistuu se liikerata. Ja tosiaan kun meet alas eteen, niin voit viedä painoa jaloille, tasapainotella jaloilla sitä liikettä. Vähän ottaa jalkoja mukaan siihen. Vielä muutaman kerran ja voi tehdä reipasta tahtia. Saa vähän sykettä samalla nousemaan. Hyvä. Sitten lähdetäänkin melomaan. Eli kaksin käsin kauhotaan aina tuolta sivulta. Tehdään vähän tämmöistä liioiteltua melontaliikettä. Ja saa tehdä omaan tahtiin tosi nopeastikin, jos haluaa. Katsotaan vaan, ettei siinä sivulla ole mitään, mitä päästään käsillä töytäsemään.
Hyvä. Sitten tehdäänkin jaloille liike. Toinen jalka menee eteen, toinen taakse. Eli täppäillään eteen taakse, eteen taakse. Voit ottaa istuimesta selkänojasta kiinni, jos haluat vähän tukea. Ja ei tarvitse nostaa kovin ylös jalkoja. Riittää, että tuosta lattia viistäin mennään. Ja tehdään oikein nopeasti, niin nopeasti kuin jaloista lähtee. Hyvä. Hyvä. Täällä ainakin pääsee syke jo vähän nousemaan. Tehdään sitten uudestaan vielä lantion pyöritykset. Eli pyritään pyörittämään aina niin, että oltaisiin aina yhdellä pisteellä kiinni siinä tuolissa. Se ei ihan täysin onnistu, mutta niin, että aina kun mennään tänne toiselle sivulle, niin toinen kankku nousee ja eteen, niin silloin takaosasta takapuoli on ylhäällä. Ja kun mennään taakse, niin koitetaan saada olla se painopiste siellä takana vaan eniten. Ja käsillä voi tosiaan ottaa tukea tuolista, jos tuntuu, että se helpottaa. Hyvä, ja tehdään suunnanvaihdos. Saadaan molempiin suuntiin tätä liikettä tehtyä. Huomaatko puolieroja? Onko toinen suunta mahdollisesti helpompi tai ehkä semmoinen luontaisampi suunta, mihin tulee tehtyä tai mihin on helpompi tehdä? Ja vielä kerran pyöräytys. Hyvä, ja jätetään siihen hyvää istuma-asentoa ja tullaan taas sinne tuolin etuosaan, jos vähän pääsi liukumaan taaksepäin. Mulla helposti ainakin käy niin. Sitten lähdetään käden ohjaamana taivuttamaan itseämme tonne sivulle, kurottamaan sivulle. Nostetaan sitä vastakkaista pakaraa aina sieltä ja jalkaa sieltä istuimelta ylös, jos se onnistuu. Saadaan vähän tasapainoa horjutettua, haastettua. Jalat voi olla leveässä asennossa tukemassa liikettä. Ja tosiaan voi vaikka pienen tasapainottelun ottaa siellä ääriasennossa, jos se onnistuu. Huomaatko, että keskivartalolihakset on töissä. Ne joutuu tasapainotella tuossa, ettei lysähdetä alas eikä tasapaino horju kokonansa. Ja vielä kerran molemmille puolille rauhallinen liike. Pysyy turvallisena sitten tämä liike. Hyvä. Sitten meillä oli vielä se liike, että me kallistettiin koko vartaloa ihan sen vuoksi, koska me jouduttiin nostaa jalka ylös, pakara ylös sieltä istuimelta ja sama toiselle puolelle. Jos haluat, voit ottaa sieltä tuolista kiinni. Tässä joudutaan nyt vähän taiteilemaan, miten pysytään pystyssä. Eli voit koittaa mennä mahdollisimman sinne sivulle taas. Hyvä. Meneekö siellä hyvin? Pysykää tuolilla kaikki. Ottakaa istuimesta tukea, jos tarvii, tai selkänojasta. Hyvä. Sitten lähdetäänkin reippaisiin liikkeisiin ja lähdetään melomaan. Tässäkin voit pitää vähän tällaista leveämpää haara-asentoa, niin saat tukea siihen, kun kuitenkin joudutaan puolelta toiselle mennä ja vähän haastaa sitä tasapainoa tälläkin liikkeellä. Vähän niin kuin kahdeksikkoa piirrettäisiin käsillä.
semmonen kauhastaa aina molemmilta puolilta. Isolla kauhasuliikkeellä ja tahti saa olla nopea. Saadaan vähän sykettä nousemaan. Hyvä. Sitten lähdetäänkin kurottamaan ylös ja alas. Ja taas painoa voi laittaa sinne jaloille mahdollisimman paljon, kun mennään alas. Ja voit tehdä molemmat kädet yhtä aikaa tai yksi käsi kerrallaan oman liikerajan mukaan niin paljon kuin sieltä antaa liikettä tulla. Ja mitä nopeampaa teet, niin sen enemmän saat sykettä myös sieltä nousemaan. Hyvä. Ja sitten, mikäs meillä vielä viimeisenä oli? Meillä oli vielä se, että täpättiin jaloilla vuorotahtiin eteen taakse. Ja taas voit ottaa sieltä istuimesta tai selkänojasta tukea, jos haluat. Ja vähän eri variaatioita voit eteenpäin mennessä laittaa vaikka pelkän kantapään maahan tai voit mennä vaikka varpasiltaa eteen taakse varpailla ja päkiöillä. Ihan mikä tuntuu itsestä hyvältä ja sitten vielä nopeampaa. Hyvä. Jaksaa vielä hetki. Sitten voidaan jättää jalat rauhaan. Pyörätetään hartiat ympäri ja otetaan hyvä ryhdikäs istuma-asento. Meillä oli tänään tämmönen jumppa. Siinä oli muutama ehkä vähän erilainen liike, mitä ollaan aikaisemmin tehty. Toivottavasti onnistui hyvin nämä kaikki tasapainoliikkeetkin. Ja tosiaan sitä tasapainoa harjoittelemalla pystyy sitä myös saada kohentumaan sitä tasapainoa. Se on aika monen tekijän summa toi meidän tasapaino. Vähän saatiin myös sykettä nousemaan ja reipasta liikettä. Kiitos taas kun jumppasit meidän seurassa ja huomenna sitten jumppaillaan lisää. Tervetuloa. Moi moi!